Kaikkihan me tiedämme, että tuhkeloiden eli savusienten tieteellinen nimi on Lycoperdon. Se on totta kai käännetty ranskasta ja tarkoittaa sudenpierua. Meillä on täällä nyt savusieni, joka kasvaa väärästä vastauksesta. Oikea vastaus antaa tietenkin luvan siirtää sen sitten eteenpäin. Ja se joukkue, kenen kohdalla tuhkelo räjäyttää sudenpierunsa ilmoille, menettää kaikki tästä osiosta ansaitsemansa pisteen. Ja aiheena meillä on nyt vaaralliset sienet. Vaaralliset? Vaaralliset sienet. Ah, yes. Vihdoinkin jotain toimintaa. Eero, mitä kahta japanilaista kaupunkia Yhdysvallat pommitti ydinpommilla toisessa maailmansodassa? Hiroshima ja Nagasaki. Kyllä, se on yes, näin. Hyvä. Oi, minä olen pallo. Joo. Haluat taputtaa sille pommit. Niin, ehtii sille. Yes, hyvä. Ne oli ne just ne kaksi kaupunkia. Minkä nimisen projekti Yhdysvallat aloitti vuonna 1939 kehittääkseen ydinaseen? Se on se, mikä se boy? Eikö se oli se nimi? Oli, se oli se saari. Se oli se kaupungin nimi. Ai mikä? Nyt kysy uudestaan. En kysy. Projekti. Projekti. Ei! Siis se, okei, anna uusi kysymys. Annaanko me lisäpiste, jos me vastataan? Me voidaan yrittää. Mikä se on? Kaupunki. Niin, mä aloitan M-llä. Hiroshima. Manhattan. Manhattan. Minkä niminen fyysikko oli toinen Manhattan-projektin johtajista? Toinen? No se on se ensimmäisen, mä tiedän, mutta toinen. Barbie-leffa ja... Albert J. Jr. Mikä se on? Se oli hyvä vihje. Se oli hyvä vihje, mikä Johannekselta tuli. Barbie-leffa ja sitten toinen leffa, mitä käytiin katsoa. Aika loppuja. Ei, Oppenheimer! Se olisi ollut Oppenheimer. Se oli kyllä hyvä vihje. Niin. Mä annan nähdä sitä vielä. Kuka ohjasi vuonna 2023 ensi-iltansa saaneen elokuvan Oppenheimer? En minä tiedä, Johannes, auta! No, kyllä sä nyt tämän tiedät, että Batman. Sano sille Batman. Kaikki nää. Mikä Spielberg? Sano sille Batman. Batman, niin. Niin. Mikä? No et sä tiedä, mä en jaksa sua auttaa. Mulla on tiimi! Hävettää. Et sä voi olla tollanen, tää rajoittaa sinun rajoittaa. Se sulle, ei tää on mun ongelma. Älä vie se! No. Mitä? No, sano, nyt on tiimi henki. Pitääks mun sanoa se? Ei, te ootte menettäneet. Christopher Nolanhan se oli tietysti. No. Mä oon käynyt kattoo lasten kanssa saapaselkakissan viimeksi. Onko siitä kysymyksiä? Kärpäsienestä tehtiin entisaikoina hyönteismyrkkyä liuottamalla sitä maidossa. Maito houkutteli paikalle kärpäsiä, jotka kuolivat maitoa juotuaan. Onko tämä totta vai tarua? Totta. Se on totta! Mä toivoin aina lapsena vappupalloa, nyt mä kadun sitä tosi paljon. Jaasir, Tšernobylin ydinvoimalla onnettomuus tapahtui Ukrainan sosialistisessa neuvostotasavallassa, mutta minä vuonna? Jesus Kristus, 86. Yes. Kyllä, se on 86. Se oli silloin jo nuori aikuinen, niin... Johannes, mihin suomalaiseen kuntaan energiayhtiö Fennovoima Oy alkoi 2010-luvulla rakentaa uutta ydinvoimalaa? Uudellemaalle. Lopissa. Aika lähellä. Pyhäjoki. En mä auta sua. Ei pelata enää Lopissa. Pyhäjoella sijaitsevalla Hanhikiven niemellä on Hanhikivi-niminen siirtolohkari, jota on pidetty mahdollisena Pähkinäsaaren rauhan rajamerkkinä. Minä vuonna solmittiin Pähkinäsaaren rauha? Wow. 1300. Meidän ei tarvitse tietää. 1311. Ei oo, 1300 joku 23, mä sanoisin. Se olisi ollut oikein, mutta sä et saa sanoa tosta vastaan. Anteeksi. Miksei mulle tullut niitä Oppenheimer-juttuja, kun mä kävin katsoa sen leffan, enkä tää pähkinänsärkeä. Onko myrkky nää pitkä? Onko se myrkyllinen sieni vai ei? No se on pitkä, mutta on se myrkyllinen. Se on myrkyllinen, yes. Kyllä. Kiitos. Eero. No. Hiroshimaan pudotettiin atomipommi Yhdysvaltain armeijan P-29 pommikoneesta, joka oli saanut nimen Enola Gay. Mutta kuka oli Enola Gay? Enola Gay, vitsi, en mä muista. Se oli... Oliko se laulaja? Se oli laulaja. Eikö se oli Marvin Gay? En mä tiedä. Keijo. Se oli... Enola Gay oli... Kuka se oli? Se oli sen koneen lentäjän Paul Tibbetsin äiti. Wow. Voiko suippumyrkky seitikin katse tappaa? Katse tappaa? Ei. No eihän se voi. Yes. Hyvä Eero. Ei se voi tulla enää tänne. Hyvä Eero. Kyllä täydellistä. Eeva, ruokaviraston mukaan noin 90% kirjatuista kuolemaan johtaneista sienimyrkytyksistä maailmassa on aiheuttanut ovela kärpässieni. Onko tämä totta vai tarua? Tarua. Se on tarua. Kavala kärpässieni on oikein. Joo. Ei, taas täällä? Minä vuonna vetypommi Tsar Bomba räjäytettiin.
Jasin! Tota, me kuulemme... 56! Puolen vuoden tarkkuudella. Ei, 61 olisi ollut oikein. Ai! Nyt se! Nyt! Tästä kyseisestä ydinpommi Tsar Bombasta, niin siitä räjähdyksestä taivaalle noussut sienimäinen pilvi oli yli 60 kilometriä korkea ja 40 kilometriä leveä. Onko tämä totta vai tarua? Totta. Se on totta. Hyvä Jaasi. Yes. Iso ohjuskriisi syntyi, kun Neuvostoliitto alkoi tuoda ohjuksia vuonna 62. Mihin maahan? Kolumbiaan. Ei, kun sinne Kuupaan. Se oli se Kuupan ohjuskriisi. Totta. Ja sit se Kennedy oli vähän siinä ja sit se ammuttiin. Mut hyvä, että räjähdy vielä. Voiks toi kasvaa oikeesti? En mä tiedä, tässä ei mitään järkeä. Nyt se tuntuu siltä. Onko punakärpässienen lakissa aina valkoisia pilkkuja? No ei ole. Ei olekaan, se on mä en oo varma, kannattaaks mun katsoa. Tuleeks toi ääni siitä pallosta? Kysy. Tää kestää enää. Radioaktiivisen aineen aktiivisuuden yksikkö kansainvälisessä SI-järjestelmässä on Becquerel. Se on saanut nimensä radioaktiivisuuden tutkijan Henri Becquerelin mukaan. Mutta mikä oli nimeltään säteilyn aktiivisuuden aiemmin käytetty yksikkö? Säteily... Geiger. Keksi radiumi. Geiger. Mieti, onko se se, missä kuvis käydään joskus? Curie. Curie. Ei olisi ollut sekä. Marie Curie. Kysy nyt jo. Saiko Albert Einstein koskaan Nobelin palkintoa? No. Johan se, kyllähän se sai. Ootko varma? Oon. No kyllä se sai. Oon. No, tää on stressaa. Voi stressaa kanssa, vähän se pidetään yhdessä. Tää on se Atlas. Tää on se maailmanrauha. Totta. Ydinpommi Tsar Bomba tuotti räjähdyshetkellään 39 nanosekunnin ajan noin 1% auringon tuottamasta tehosta. Totta vai tarua? Totta. Se on totta. Jaasin, suurin koskaan räjätetty ydinase oli nimeltään Tsar Bomba. Missä maassa se valmistettiin? Neuvostoliitos. Se on totta. Ei se vielä. Mä niin en ole varma, miten päin pitäisi. Voiko virolaisia kanttarelle ja syödä turvallisesti Suomessa? No totta kai voi. Kyllä voi. Eero ja Jaasi, te saitte hei tästä 8 pistettä. Loistavaa tietämistä. Sanoisin matkalla kohti diplomia. Maailman viisain sieni, eli taulu sieni pyyhki nyt valitettavasti Eevan ja Johanneksen pisteet tuosta äskeisestä. Kokonaispistetilanteen ollessa kuitenkin teille 10, teille 1. Katkon jälkeen alamme kasvattaa kilpailijoiden otsaan tasa-arvon tattia. Yes.